Valmiina ottamaan Harjolan yrityksen vastaan. Sieltä lähtee Harjola. On loistava pelimies. Harjola tulee kultakypärä päässään. Harjola tulee. Vei! Voi hyvää päivää! Minkä maali se tekee? Toi oli upeimmista rankkareista, mitä olen nähnyt. Tuolle käänteinen Forsberg. Aivan käsittämätön veivi Harjolalta tähän loppu. Katsokaa hyvät ihmiset ja nauttikaa mitä se tekee. Pää ylhäällä, Vilho tonne, kiekko toiselle puolelle ja hoplaa, 2 pistettä Kajaaniin. Aivan käsittämättömän kaunis maali. Ja kyllä tolla maalla 2 pistettä ansaitseekin.